No mun mielestä ihan hyvin, että ekoissa treeneissä vielä meillä jakautui vähän porukkaa, että ne, jotka oli pelannut sunnuntain, niin palautteli vielä vähän. Mutta ollaan ehditty silti vetää kaksi niinku kunnon treeniä koko joukkueelle. Mun mielestä on näyttänyt ihan hyvältä mennä. No, me ollaan käyty kumpaakin meidän hyökkäys- ja puolustuspeliä. No Slovakia, ne on aika vahvoja vastahyökkäyspelaamisessa, niin sen takia me ollaan keskitytty meidän niinku reagointiin pallon menetyksen jälkeen. Se on tärkeää, että me saadaan niinku heti pysäytettyä ne, että ne ei pääse vauhtiin niiden vastahyökkäyksissä. Ja sitten taas omassa pelaamisessa, niin niillä ei välttämättä ole aina kenttätasapaino ihan hallinnassa. Niiden niinku, mun mielestä ne hyökkää kummallakin laitapakille, että ne on ylhäällä, että sit laita-alueelle varsinkin jää tilaa, missä pystyy sitten hyödyntämään meidän niinku vastahyökkäyksissä. No mun mielestä me ollaan jo kehitytty paljon siinä meidän omassa pallollisessa pelaamisessa. Et mä toivon, että me mennään siinä edelleen eteenpäin. Ja tänään esimerkiksi treeneissä käytiin vielä läpi, että miten me avataan peliä, vaikka ne prässäisi korkealta. Niin mä toivon, että me siinä vielä niinku pystyttäisiin kehittyä ja rohkeasti avataan, vaikka tulisikin niinku korkealta prässi. No mun mielestä ne oli aika vaikeita pelejä. Silloin mun mielestä ne vetäytyi aika paljon, että se oli tosi vaikea jotenkin saada luotua vaarallisia maalipaikkoja, että ne puolusti niin tiiviisti. Et varmaan tulee tasainen ottelu ja aika haastava, että toivottavasti saataisiin voittaa tällä kertaa. Joo, on varmasti tosi tärkeät kaksi ottelua, että saadaan pelattua vielä samantasoisia joukkueita vastaan. Että toivottavasti saadaan voitot näistä, niin tuo varmasti itseluottamustakin sit niitä Nations League-pelejä varten.